It's coming. Mistä se on? En mä oikein saanut odottaa mitään. Eikä ollut mitään tommoista tapahtunut ikinä. Tunnistitko, että siinä oli oma koira? No tunnistin varmaankin. Sinne maahan. Sen mä arvasin, että ei se ihmiset oikein varmaan, ei se taida mitään. Joo. Joo, tämä. No se kyllä silleen. Tiesit jo. No sillä lailla tässä nyt laitettiin ruksia, että ei siihen noiden tai laukausten kanssa mitään ongelmia. Vaikka se nyt oli niin ihan änkeenä tänne tulossa sitten sen viimeisenkin paukun jälkeen, niin ei siinä mitään pelkoa ole. Et silloin vaan hinku tulla kahteen, mikä ihme täällä ääntä pitää. Kyllä se laukaus varmaan. Ja luokset päästävyys on sitä parasta uskoa. Hyvää tahtomaan luokset päästä vähän pois kaikissa tilanteissa. Semmoistakin, mitä sit ei ajatellut uhkaksi, niin senkin jälkeen oli ystävällinen. Pehmeys, muisti, niin kyllä sekin niin muistaa. Sitä vielä tuolla pimeässä sitten testattiin, että onko se niin kova vai kokeiltiin sitä ääntä siinä sille vähän vaihteltain. Kyllä se siellä sitten silleen jarru muuttuu, että kyllä se hieman pehmeä on. Sanotaan, että siellä niin kuin ylärajalla siinä hieman pehmeä. Temperamentti, se huomiokyky, keskittymiskyky, niin ihan +3 keskittymiskyky on vilkkaan koiran. Semmoinen oikea-aikaisesti, oikeasuuntaisesti reagoi asioihin. Ilman viivettä tai ilman mitään ylimääräistä mielikuvitusta. Ihan terveet, hyvät koiran hermot sillä on. Vähän se kuormaa ottaa, mutta ei vaikuta sen tekemiseen. Et oikeastaan niin kun ajatellaan tämmöistä testiä, niin kyllä siitä täytyy koiralle sitä kuormaa tullakin. Muutenhan se ei olisi se testi niin mitään niin keskivertokoiralle sitä kuormaa täytyy tullakin. Taisteluhalu, leukojen lihasten käyttö ja sitten pelkoa vastaan taisteleminen ja tuolla pimeässä se suoriutuminen tästä ovelta sinne perälle. Niin ihan kohtuullisen verran nähtiin, että se semmoinen viimeinen rutistus, just tuossa kelkallakin se sitä pelkoa vastaan taisteli, mutta se niin kuin puolesta välistä sitä vetoa, niin sitten se rohkeus kestää ja se väistää, että siinä jos sitä taisteluhalua pystyisi vielä se käyttämään, niin sitten se nousisi suureen. Sen verran se jäi vajaaksi. Mutta se kohtuullinen on älyttömän hyvä, koska se on hyvä moottori sille koiralle sitten tässä tekemisessä. Puolustushalu, no siinä niin kuin itsekin sanoit, että ei se oikein ihmistä sillä tavalla vakavasti ota, että ei se sitä varmaan semmoista uhkaa siinä. Niin koko ajan se oli niin kuin tulossa siihen väliin ja piukeena, mutta ei se mitenkään niin kuin semmoista puolustushalua siinä hirveästi ollut näkyvissä, mutta silloin kun se on siinä välissä, niin silloin se katsotaan, että se on pieneltä. Kyllä sillä semmoista halua on olla siinä tilanteen välissä. Niin Sylin olisi kyllä kiivenys. Niin se tulikin. Joo, se oli sen näköinen ihan samalla tavalla kuin tuossa seinälläkin, kun yksin jätettyä koiraa, niin joku tulee ja viuttoo, ja niin kuin, että lyönkö vai enkö, ei se ollut sitä, no ei todellakaan tuo lyö. Että tule vaan tänne, niin hän tulee syliin. Silloin se on se pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Toisaalta se on ihan kiva tietää, että ei siitä tule aggressiivista, jos ei sitten ole semmoinen ihan tosi paikka. Et sitten tietysti pitää miettiä se, että tässä se ei kokenut semmoista uhkaa, mutta sitten jos sekin rupeat huutamaan ja kiljumaan tuolla oikeasti pelkäät, niin sitten tilanne voi olla toinen. Toimintakyky, miten se suoriutui kelkasta, pikkusen apuja tarvittiin ja sitten viimeisessä siihen tuli se jarru siitä äänestä. Mutta hyvin se niistä suoriutui, että kyllä tämä kohtuullinen sille ihan oikea ruksin paikka täällä on. Ja pisteitä tuli pelkästään pluspuolelta, se on aina hyvä juttu. Ja yhteensä 170, että niput liehuen läpi meni. Kiitos. No, siitä mä vielä kokarit mukaan. Kiitos.